Kadonneen Lego-auton arvoitus. Lego-perheen isä oli todella vihainen. Illalla hän oli varmasti jättänyt Lego-autonsa Lego-talonsa eteen. Nyt se oli kuitenkin poissa. Lego-iskän nimi oli Legolas. Hän katseli vielä pihasta ja talon takaa ja autotallista sekä kadulta, mutta ei, Lego-auto oli ja pysyi poissa. Legolas palasi takaisin Lego-talonsa. Siellä sen vaimo Legosar istui lepotuolissaan ja joi aamukahvia. No, mitä nyt? Miksi et lähtenytkään töihin, hän kysyi. Unohditko jotain? No en tosiaan, vastasi Legolas. Mutta millä sitä nyt menisi, kun auto on hävinnyt? Mitä? Kysyi Legosar. Eikös meidän Lego-auto ole tuossa talon edessä? Hän jätti kahvikuppinsa Lego-pöydälle ja meni katsomaan ikkunasta. Auto oli poissa. Legolas soitti Legolandian Lego-poliiseille ja kertoi, että hänen rakas Lego-autonsa oli varastettu. Kohta talon eteen ajoi Lego-poliisiauto ja Lego-poliisit tulivat sisään. He kyselivät Legolasilta kaikenlaista. Koska näitte autoni viimeksi? Minkä värinen mallinen se oli? Oliko se lukittu? Ja kaikenlaista muuta. Sitten Lego-poliisit kertoivat käynnistävänsä etsinnät, jotta auto löytyisi. Sitten he hyppäsivät Lego-poliisiautonsa ja huristivat Lego-poliisiasemalle. Voi, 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 päivitteli Legolas. Juuri kun olin saanut hankittua Lego-autoa, niin turbobuusterit se pöllitää. Kai minun on pakko lähteä töihin Lego-linja-auton kyydillä. Sitten se katsoi aikataulusta, koska seuraava Lego-linja-auto menee. Jaa, se menee kohta. Legolas otti Lego-kassinsa ja käveli linja-auto pysäkille. Mutta ei tullut linja-autoa, vaikka Legolas kuinka odotti. Tunnin odotettua hän palasi Lego-kotiinsa. Nyt kyllä suututtaa, sanoi Legolas Legosarille. Soitan nyt Legolandian liikenteeseen ja haukuun heidät. Ja sen hän myös teki. Jotain koitti Legolandian liikenteen asiakaspalvelu väittää vastaan, mutta ei Legolas kuunnellut, vaan paiskasi puhelimen kiinni. Yhtäkkiä alkoi kuulua Legokirkon kellojen soittoa. Legolas katsoi kelloa. Kello oli 9:55. Ihan kuin soitettaisi sunnuntai-kirkkoa, tuumi Legolas. Tänäänhän on sunnuntai. Siksi ei tullut edes linja-autoja. Höh, minä luulin, että on maanantai. Samassa Legolas muisti. Lupasin naapurin Lego-merirosvoille autoni lainaksi koko sunnuntaiksi. Sillä kun on vaan vanha Lego-merirosvolaiva. Legolas ryntäsi kohti puhelinta soittaakseen Lego-poliisille, että ei autoa olekaan pöllitty. Mutta se ei kerinyt. Samassa poliisit jo pihan ja ne olivat ottaneet kiinni Lego-merirosvon, kun se ajeli Lego-autolla. Kauan sai Legolas selitellä ennen kuin poliisi ja merirosvo rauhoittuivat. Legolas ja Lego-merirosvo menivät sitten Legolasin autotalliin ja rakensivat siellä olevista Legoista uuden hienon Lego-auton merirosvolle. Siihen tuli turbobuusteri ja tykki. Sitten ne lähtivät Legolandiaan ja ajavat kilpaa. Loppu.